Muistan erään rukouskokouksen Shetlannin saarilla. Siellä asui roteva rakenteinen kalastaja nimeltä Portier Pottinger, suurikokoinen mies ja paikallisen kalastusaluksen kapteeni. En koskaan unohda, miten hän nousi rukouskokouksessa ja kutsui Jumalaa isiksi, isiksi, isiksi. Karskimies nosti katseensa kohti taivasta ja sanoi, isi, ja vuodatti sydämensä hänelle kuin pieni lapsi. Se oli ihanaa. Meidän ajatuskuviomme ovat niin korkeatasoisia. Yritämme olla tavattoman aikuisia ja älyllisiä, mutta Jeesus opettaa, että meidän ajatustapamme on aivan väärä. Meidän täytyy tulla pienten lasten kaltaiseksi. Tämän halusin vaan jakaa teidän kanssa.